Jos olisin lapsena tiennyt, etten lähdettyäni metsästä löytäisi sinne enää takaisin, en olisi koskaan suostunut jättämään sitä taakseni. Me suljimme itsemme betoniseinien sisälle, kauas pois metsäisestä synnyinkodistamme. Eristimme itsemme lajitovereistamme. Kahlitsimme itsemme vankilaan, jota kutsumme vapaudeksi, tehdä mitä vaan haluamme. Kuuntelemme koneiden ja moottoreiden hurinaa matkalla työpaikalle, jotta voisimme ansaita elämämme. Hankitaan arvomme siitä, mitä tuotamme, eikä siitä, että olemme. Lapsena hakeuduin usein kalliolle keskelle metsää. Mielikuvitukseni taikametsä. Istuin pehmeällä sammaleella, jäljitellen jäkälän reunaa etusormellani. Kuulin, mitä tuuli kertoi ylläni kurottaville männyille ja kuusille. Aika ajoin puuskat kertoivat minullekin kaukaa kannettuja salaisuuksiaan. Itkemme yksinäisyyttämme, vaikka kosketusnäytön takana onkin koko maailma. Vaikka näemme enemmän kasvoja päivässä kuin mitä esi-isämme näkivät koko elämänsä aikana. Itkemme tyhjyyttämme, vaikka meille jatkuvasti tarjotaan keinoja täyttää tuo tyhjyys. Tunnemme olevamme puutteellisia, vaikka emme teekään muuta kuin opiskelemme, ryhdymme, toimimme, työskentelemme, yritämme. Tekisikö menestys minusta todella onnellisen? Uran arvostus ja kunnia. Olisinko todella kokonainen? Mitä jos en haluakaan kiivetä? En haluakaan olla kaikista paras. Mitä jos ei ole unelmatyötä, kun ei koskaan tullut unelmoitua työnteosta? Onko tämä sitten masennus? Onko se sitten todella heikkoutta, kun ahdistaa? Syömme lääkkeitä, jotta sopeudumme. Nautimme myrkkyjä, jotta voisimme unohtaa elämämme. Kun suljen silmäni, saatan jälleen kuulla metsän kuiskivan minulle. Puron solinaa, tuulipuun latvoissa, lintujen siivet jossain korkeuksissa. Pehmeä hiljaisuus. Todellinen kotini. Olen osa maata, osa multaa. Yksi vesipisara, lintupuun oksalla, käki jossain kaukana, kimalainen kukassa. Betonimetsän siimeksessä ihminen hukassa. Ruohoa varpaitteni välissä, hiuksissani kylmää järvivettä. Metsä, sammal, sienet, hiljaisuutta. Oma puutarha ja kasvimaa, lintujen ja hyönteisten juttutuokioita. Pihassa perhe ja ystävät. Jakaminen, antaminen, auttaminen. Puna-apila, heinätähtämö, nurmikaunokki ja metsävirna. Poimulehti, karhunputki ja mesiangerva. Yhteiskunta muuttui, emmekä ehtineet muuttua sen kanssa. Pääsisinpä minä vielä takaisin.